sitten semmoinen, joka kertoo rytmihäiriöistä. Se on valitettavan tuttu ilmiö joillekin ihmisille. Ja sydän lyö kuin viidakko rumpu. Mutta mun konsertissa on pakko aina olla rumpusoolo. Ja tää on semmoinen kuin jungle drum. Ja tänne tulee nyt Hanna ja Laura esittämään se kappale. My fingers keep on clicking to the beating of my heart.
Ville Väätäinen. Ville Väätäinen. Ville Väätäinen. Tämä tässä on Laura. Ja nyt tässä on tämmönen vain elämää meininkin. Laura on tehnyt hienoja biisejä. On Fiskarsista. Ja mä tykän hirveästi niistä ja mä tykkäsin yhdestä niin paljon, että mä tein siitä vähän erilaisia. Kun mä ajattelin sitä, että se on niin hyvä teksti ja Laura soittaa itse pianoa ja laulaa sitä, niin mä ajattelin, että nyt mä otan pois sen tuon pianon takaa ja pistän sen ihan erilaiseksi tämän kappaleen. Chica, chica.
Ei se ole kyllä yhtään ihme, että toi Jose oli siellä finaalissa siellä Airbusissa, kun ajattelee, että tämmösiä, tää on meidän kylillä kasvaa, tämmösiä ihmisiä. Aika ihmeellistä. Miten tämmöistä?